Olipa kerran. Family meeting. Isä, miksei kukaan pidä minusta? No kun sinä oot vähän tommonen hilpiä ja tommonen värikäs poika. Niin, sä oot tommonen yksinäinen paletin tanssija, niin ei ihmekään, että kukaan ei pidä sinusta. Oisit niinku pikkuveljes ja siskus, etkä tommonen epänormaali. Niin, ja käyttäisit vaikka ihan niinku normaaleja vaatteitakin välillä. Nee, homo. No, minä lähden pois, astakaa kaikki vittu. Kuka se sinä oot? Minä olen mestarileijuja, Matti. Matti, kukaan ei pidä minusta jo, vaikka olen erilainen. No, siinä tapauksessa sinun täytyy opetella yksi jalotaito. Mikä se taito on, Herra Jumala, kerro jo! Tämä. Tää vittu on se. Oota, mä yritän nyt tehdä. Oh, ei. No niin, toinen jalka, kato, Herra Jumala. No niin. Hienoa, poika. Opit nopeasti, mutta miksi ihmeessä sulla on tommoset vaatteet? Älä sinäkin aloita, homo. Minä näyttämään tämän kaikille. Paija, mutsi, kattokaa mitä mä opin. No katoppa, kuuleko, mekin osataan tehdä tämän, niin että se on mitään ihmeellistä. Sun veljes ja pikkusiskoski osaa tehdä tuo, että se on mitään hienoa. Onko nää ihan pöljiä? Niin siis, sä et oo millään tavalla yhtään erikoinen, että oisit joskus niinku oma itsesi. Niin helvetti. Mutta kun mä oon oma itteni. No, näpä tapaa Esko. Missä minun poikani on, rakas Eskoni? Mitä? Ei, Minä oon tässä. et sinä saatana, kun minun oikea poika. Minä olen oikea poika. Aita helvetti. Vamman. No, minäpä menen tästä Matin luo. Matti, sinä oot pilannut kaiken. Vitu homo. No, äläpä poika minua lähe haukkumaan. Nää on kuitenkin kannustanut sinua ja tällä tavalla, niin et sinä voi näin minulle tehdä. Mutta nyt meni ne viimeiset krippeet minun isän arvostuksesta ja äitikin on homo. No, et sinä noin voi sanoa omasta vanhemmista, mutta voi ne olla tyhmiä. Matti, sinä olet elämäni rakkaus. Mennäänkö naimisiin? Joo, minä ootinkin jo pitkä aikaa. Joko mennään? Mennään. Hyvä. No niin. Joo, moro mutsi. Moro faija. Faija. Haista faija vittu.